Jee. Ekasta Baldur's Gateista on kyllä melkoiset muistot. Ostin sen armeijan päivärahoilla ja tietokoneen kanssa. Tietokone oli juuri sopiva sen pyörittämiseen. Tää näyttää kyllä ihan hyvältä. Onpas paljon pääkalloja. Joo, eli tämä on niin sanotusti Early Accessissä. Noi. Käsimme volyymia vähän alaspäin. Tämä on Early Accessissä, eli Larian Studios on tämän Baldur's Gate 3 ensimmäisen kappaleen julkaissut ihmisille testattavaksi. Julkaisivat myöhemmin loput pelistä. Ja ovat tehneet aikaisemmin aika hyvää työtä näiden pelien kanssa, että sen takia uskalsin ottaa tuosta noin. Ja tätä voi pelata monin pelissä, eli niin kuin aikaisemmassakin Divinityssä, niin tosiaan tarkoituksena on se, että ihmiset pystyisivät pelaamaan kavereittensa kanssa verkon yli kampanjana. Tätä yhteistyönä niin kuin pelaajat vastaan peli. Joo. Hehe, mindflyereita. Nää on oikeesti ikäviä tyyppejä Dungeons and Dragonsista. Tää luultavasti selittää tää alku, että miten nää muun muassa... Miksi nämä on pahoja? Peli on muuten PEGI 18 varmaan ihan tarkoituksellakin. Jaha. Niillä on myös vahvoja psyykkisiä voimia. Kun on ällöfantasia aloitus. No niin, katsotaas mitä täällä on. Eli tää on nyt sitä Dungeons and Dragonsia, taitaa olla ihan 5. editiota. Okei. Early Accessissa ei voi valita syntymäpaikkaa. Onko haltija vai? Katsotaas nyt niin. Puolituinen. Ollaanko tyylisiä? Ollaan tyylisiä.
something just woke up down here. A tiny slot, but no. The stone's less worn here. Recently uncovered. Kun on afrot. Pistää. Kai täällä vähän meikkiä. No niin. Mitäs täällä on? Klerikki. Se on mielenkiintoista, kun klerikki ja heti tulee niinku tämmönen näin niinku mustien haltijoiden palvoma jumala. Korruptiojumala. Aika paljon näitä... Molemmat oli Drow-jumalia. Ilmatar. Joo, kyllä. Se on ihan suomalaisesta niin kansan legendoista otettu itkevä jumala. Sitten löytyy ihan perustaistelija, joka mättää. Ja sitten niin kun rankkuri löytyy. Ja näillä on favorite enemmän. Näköjään nää pistää, on pistänyt aika paljon Dungeons & Dragonsin viidennestä editiosta tänne näitä nää niinku juttuja. Löytyy aika valmiina. Warlockikin löytyy. Paladiinia ei löydy jo jostain syystä. Nyt tässä on vaan 6 luokkaa, ne on niinku... Eikä tavallista velhoa myöskään, että varlokki on niinku ehkä lähimpänä, mutta nää joo, tässähän on se tavallinen velho. Sillä on niinku paljon paukutettavaa niinku. Mut mä luulisin, että niin... Mun kannattaa ottaa joku vähän niinku erikoistuneempi. Tää on vaikka varlokki. Uhkailu, hehe. Katsotaan sitä. Se ei ole kovin voimakas, on vähän ketterä, älykäs tyyppi, karismaa. Ja se ilmeisesti heittää loitsuja nimenomaan karismalla. Arkana on melkein pakko olla investigation, niin mä ehkä ottaisin niin. Mutta vasti näitä kaikkia taitoja pystyy pääsee käyttämään kuitenkin tässä pelissä. Okei, täällä pääsee tätäkin niinku säätämään sitten. Constitutionia mä en välttämättä hirveesti viittis. Ja kun tää wisdomikin on sillä, että se on... Sitä vastaan saatetaan heittää sitten niinku. Tänne ei enää voi pistää niin 27 pistettä. Aika monessa Dungeons & Dragons hahmoluonnissa on 28 muistaakseni, jos mä muistan oikein. Proficiency bonus on +2. Joo, tää on
Okei, tää on suositeltu. En kyllä tiedä miksi, mutta... Vistominkin kannattais olla... Mm. Tell me, who do you dream of at night? Peruiks mä tän nyt? Mikä sua kiinnostaa? What do you dream of? En ymmärrä kysymystä oikein, että onks tää niinku, kestä sä tykkäisit vai? Hells. Something just woke up down here. Tossahan tehtiin tossa Divinity Original Sinsissä, niin siinä tehtiin kaksi hahmoa heti alussa, koska... Ja sitten ne on niinku parhaat kaverit tosiaan. Onpas toi vihreä. Okei. Okei, eli minulla on... Tarkoittaako tää sitten, että mulla on mato päässä? Voi kiva. Nukkuuko se vartiossa vai? Ei, kun oliks noin kuolleita? Kiva alus. Joo. Okei. Onks tää nyt Baldur's Gate itse vai joku muu kaupunki? Se ohjaa sitä toi. Oh. Aika nopeeta kaappaustoimintaa. Aha. Oh. Apujoukot tulee. Joo, ei menny ihan niinku... Niin hyvin tää... Oho! Melkoinen teleportaatio loitsu. Lohikäärmeet tulee perässä. En muista Forgotten Realmsista, että miten oli... Noi lohikäärmeet, että... Oliko lohikäärmeratsastaja ihan tällä tavalla? Todennäköisesti on. Jaha, se teleportas karkuu. Joo, ei ne oikein annan mindflyereiden vapaasti riahua, mutta näköjään tuolla
Täällä ei mene kovinkaan hyvin. Miten se lohikäärmeen hengitys sulattaa terästä? Tuo on aika kuumaa. Okei, tää ei näytä kovin hyvältä. Mihinkähän se oikein Planescapeen sitten pomppas? Luultavasti DD-maailmoissa on niinku useita tämmösiä rinnakkaismaailmoita, niin tosiaan niin. On mato päässä kuule. Jollakin pelaajalla tää on kaatuillut tää peli aika paljon, että. Okei, tällä pystyy näyttämään reitin. Joo, eli tää on niinku. Someone else got out. Might still be stuck inside if we hadn't been attacked. Tää on mukava ne alien tyylinen tää niinku Mindflyereiden alus. Mä otan pohjattomiin taskuihin niin jotain mukaan. Tuli paloja. Tuo on arkku. Selvä. Tuo tulipalo täytyisi jotenkin varmaan saada loppumaan niin. Ei, siitä pääsi läpi. Alkemistin tulta. Ja rasvaa. Larian Studiosin aikaisemmissa peleissä, niinku Divinity Originalsissa, niin yleensä puolet pelikentästä taistelussa on jäässä ja puolet tulessa. Et niinku se, ne lähtee vähän kädestä aika helposti. Jaha. Kaikki, myös ovet, niitten pitää olla ällöjä. Devilkin. Am I in the hells? Joo, saattaa olla, että se on. Images of goblins. Their habits and histories flash into your mind. Joo. Planescapeissa taidetaan olla. Mikä toi? No, aivot purkissa. Odd. Siellä on aivot purkissa, joo. Kaikki lähtee mukaan. Toi on niin kun. Oho, tein jotain. Curious. We are here. Doesn't do anything. Odd. Sulla ei täällä mennä hirveen hyvin. Okei, sulla ei todellakaan mene hyvin. Yes. You
have come to save us from this place. From this place you'll free us. The exposed brain quivers in expectation. Please. Aivot puhuu minulle. A newborn. Born new from this husk. Nyt tän kasvustoosena. Intellect devourer. A minion of the mind flayers who abducted you. Aivoissa on niinku kasvaini. The enemy. So many enemies. Remove us from this body. From this case. Free us. Ei mä ketään on Peggy 18. Okei, tässä joutuu nappia heittelemään. No, tästä ei tule nättiä. The brain. Ei se nyt oikein lähtenyt mukaan. Curious. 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 Odd. Curious. Olisiko joku työkalu, millä voi irrottaa aivoja? Brains. Tarvitsenko mä aivoja päästäkseni pois täältä? Saattaa olla. Joo, ilmeisesti tonne pitää tehdä jotain. Jaha. Väärä suunta. Lohi, käärmeitä ja kaikkea muuta mukavaa. Saisikohan tästä jostakin näyttämään, että mitä kaikkea esineitä täällä on. Keybinds. En muista, mikä se Divinityssä oli. Dark One. A thousand years of humanoid history. Elves, dwarves, humans, and more. Flash behind your eyes. Faint images appear in your mind. A brain. Gith Yankee warrior and centuries of darkness. Ilmeisesti siis kerää kans tietoja nää mindflyerit. Ja mä luulin, että mulla oli hyvä teksa, mutta ei mulla ollutkaan sitten. Tää aika verin. No, en jättänyt. Mulla on vaan tunne, että tästä tulee kakkaa niskaan niinku seuraavalla kerralla. Pääsisiköhän täältä yli. Tossa on kyllä kuilu. Can't reach.
se jump. Mites tää? Okei, siinä on jumpi. Melkoinen hyppääjähän se tää. Visions rush past, a dragon's wing, a silver sword, and a flash of your face seen through the strange woman's eyes. Oh, my head! What is this? Squaw, you are no thrall. Vlakith blesses me this day. Together, we might survive. Imps block the path forward. You will assist me in destroying them. We must reach the helm before we transform. Hieno homma. We carry mind flayer parasite. Joo, siellä on mato päässä. Unless we escape, unless we are cleansed, our bodies and minds will be tainted and twisted. Within days, we will be Geich, mind flayers. Joo. Who am I? Your only chance of survival. Don't you mind? It is where we might gain control of the Ga'ath, the ship. Once in command, we will deal with our Geith captors. We can do nothing until we escape. That must be our priority. Ihan totta. First, we exterminate the imps. Then we find the helm and take control of the ship. We will address the matter of a cure for this infection once we reach the material plane. Joo, ollaan Planescapeissa. No niin. Ensimmäinen imppi toimii. Joo, eli tää on ihan DD5:sta. Lightsail. Tää näyttää siltä, että se on... Saa siirtyä mieluummin tohon noin. Okei, sillä on jousipyssykin. Yksi piste. Jee! Yeah! Mulla vaan se puukko ja sitten mulla oli loitsu ja... Okei, tässä on prosentti todennäköisyys osumiseen näköjään. Sieltä niitä tulee. Ampumaan. Niin, tää on...
pindowni tohon noin. Sä voisit mennä lähikseen. Lähitaisteluun. Sä oot kyllä ehkä parhaimmillasi niinku on... Nyt ei ole hirveen tehokas loitsu. Olen kuitenkin vaan sen tää varlokki. Melkoinen tulipalo heitteli ja toi yksi. Okei, tää pystyy herättämään mut henkiä, sillä on pari. Tää on jokin... Pääsi huitasemaan. Okei, eli tässä pystyisi tippaamaan tulee ja... Podcast on pois. Okei, sit katsotaas toi. Voisin ottaa muutaman lisäosumapisteen tästä näin ja tulla tänne. Ouch. Mennä tohon noin niinku lähelle. Jo valmiiks. Vähän kankee jostain syystä. Sitten. Joo, spellslotteja menee, eli tota noin niinku... Tää cantrippi on niinku... Semmonen pikku loitsu, mitä mä voin heitellä vaikka kuinka paljon. Ah, kritti. Joo, okei. Nää arkut on kyllä mielenkiintoisia. Okei, älä mene tuleen sentään, mutta mä kokeilen tota... Palava tikari. Toi ei näytä hirveän turvalliselta kyllä, mutta kokeilemme myös tota. Katsotaan nyt kuinka kauan tää kestää. Aina on tappanut ton Mindflayeri. En tiedä mitä nää oli, mutta otetaan mukaan. Tässä on erilaista mömmöä, mitä sä näköjään kannat mukana. Mage Armori. Kyllä kiitos. Onko täällä vielä jotain mitä? Intellect Devoreri. Se on vähän huonossa kunnossa, mutta katsotaan jos mä pystyn. Ei siinä ollut mitään mielenkiintoista. Mitä? Aha, toi hiilaa. Menemmekin alakautta katsomaan, mitä tolla tyypillä on.
Samanlainen miekka kuin mulla. Jaha, täällä onkin tappelu menossa tällä hetkellä. Näköjään ne lohikäärmeet tuli perässä. Ja ollaan jossain helvetissä, ihan siis kirjaimellisesti. Hän tuossa näkyy se tatska, minkä mä otin tälle. Mitä tää meinaa? Joo, Mindflyerit ei oikeastaan kenenkään... Okei, se hajosi. Ei ole kenenkään kavereita, koska ne tekee muista tota noin niinku. Bull got me. Right in the gut. Tell the Bates I'll be all right. The Mind Flayers have already informed her. Leave her, or we will share her fate. Okei, täällä on henkilöitä, joita ei voi pelastaa. Toi örkkinainen, onks se örkki? Taitaa se olla. Tietää yllättävän paljon. We must go to the helm. Okei, missä se on? Control over the ship. Or do you wish to die here? Okei, se on taistelija eikä rankkuri tää. Sillä on... Se on kans shortbow, joo. Nää on tykkejä näköjään. Okei. Missä on ruori? Täällä on portaat ylöspäin. Tutka näkee punaista. Miten jos sä meet edeltä? Ylipäätään taistelijat on... Ahaa, palvomiekka. Mä en tiedä mikä tossa palaa, mutta... Onko se oli sun vuoro? Miksi mä en ole taistelussa? Nyt mä oon vasta taistelussa mukana. Joo, kantrippi. Sä voit vaikka kuolla. Pysyn taistelijan takana. Operaatio oli ihan muuri. No, juuri tämän takia. Nää niinku elää entistä elämäänsä, että... Okei, miten mä vaihdan asetta? Jos tullu vaan yksi ase, niin sillä voi olla tuo iso ase saman tien, koska...
ei ole vielä kilpeä löytynyt mistään. Sitten siitä tulisi tankki, jos. Kunnon sankarit vaan. Parilla puukoniskulla menee tonne seinä hajalle. Okei, nyt mä löysin nun napi. Jee. Equipment, joo. Tästä pystyy niinku... Eipä meillä mitään ole. Tää on varmaan tosi hyvä ampuu. Se ei ole koulutettu. Mitenköhän tässä... Tässä näin niinku se, että jos on, ei ole profiensejä, jos jonkun aseen kanssa, niin... Tultiin taas jonkin ällöpaikka. Mä pistin jo käteni yhden aivoihin, että... The man isn't dead, but he's totally unresponsive. Ei taida tulla mitään tästä. Kaverista. Aha, aha. We have no time for stragglers. Mut mä tykkään kerätä. No niin, nyt kerrankin onnistunut. Warding runes. The pod won't open unless they're destroyed. Okei. Koske magiaan. Tää on aina hyvä juttu. Ouch. Are you satisfied? We need to go. Wait. That can't be. There has to be another way. Please. It cannot be helped. Come. Seems totally unaware of his surroundings. Okei, tää ei auttanut. Ehkä näitä kaikkia vaan ei voi niinku pelastaa. Peli yrittää antaa vihjeitä, että tonne vasemmalle kannattaa mennä. Okei, okay, ehkä se puukko on parempi. No. Valitettavasti ei nyt varasta tullut mukaan, joka voisi avata nää, mutta... Ainakin Divinityssä noi hajos kyllä, jos meti ton rikki ton arkun vaan väkivallalla. Siinä on yksi osumapiste. Jos ei, se ei oikein... Päshääminen ei näköjään kannata tässä pelissä. Dead. But he's totally
Jos me oltais saatu se aivot mukaan, niin me oltais voitu tehdä sillä jotain kivaa varmasti. Inside the pod. She doesn't notice you. Okay. Okay, tämän taas varmaan ollut se. Okay, sinun lonkeroita. Totta olisi varmaan ehkä mennyt siihen arkkuun, mutta... siitä tulee Mindflyeri. Aika nopea muodon muutos. Nearing the helm. Once inside, do as I say. Se kolmas henkilö on ollut ihan kiva saada mukaan kyllä. Jos mennään tappelemaan. No, mutta ei nyt voi mitään. Jaha. Nyt me tiedetään, kuka on. Jaha, siinä lähti aivot. Kyllä tiedetään, että kuka on niinku noussut kannelle.
Tää dashää edelle, noi. Täällä on tappelu menossa. Komentosillasta. No okei, lentää ehkä se, se ei tipahda, jos sen työntää jo. Kriittinen on. If this ship hits the ground, we're dead. Kriitti tuli. Dark One's Blazing. Täytyy vaan päästä noista tappelevista. Joo. Planescape on hieno paikka. Sieltä löytyy monta taivasta ja monta helvettiä. Mitä muuta mukavaa. Hurry before they strike. Dashataan tonne. En ihan päässyt lähetään sitä voi täsmä. Pystyykö loitsimaan? Ei pysty loitsimaan. Tän takia olisi kiva pysyä vähän kauempana noista lähitaistelijoista. Tässä on se, että jos toi pää... Joo, tää on nyt mun etäisyyden päässä. Jos se poistuu tosta mun vierestä, niin tää saa lyödä automaattisesti ilman. Joo, tolleen voi kiertää. Ouch. Mä en läpsyttele vaikka näillä... mä heitin nyt jonkun. Heitin vaan ton vahingossa, piti vaihtaa loitsuun, mutta valitsin väärän.
Joo, nää vielä mättää. Ehkä tänne ei olisi kannattanut mennä lähikseen sillä lailla, niin jos nyt ihan oikeesti ajatellaan. Backstabbi tulee tästä. Joo, toi näyttää tuon noin merkin, jos nyt tässä lähtee. Noin. Tää pääsee heti seuraavaan lähitaisteluun. Uh-oh, lisää. Tulee noita. Ouch. Kampioneita tulee. Forward, Istik, before more dragons come. Mis mä cantripin kadotin nyt tästä näin? Ah. Okei. Okay. Saatoin tietysti sählätä tätä. Hukkasin sen loitsun johonkin. Niin se, tää ei ollut lukittu lähtökohtaisesti, tai sitten mä avasin tää. Mikäs napit tässä on? PN. Spells tossa noin. Noin, ja nyt me lukitsemme tämän. Hieno homma. Ja tässä tää sitten. Nyt mennään tosi lujaa. Eiku. Mä pystyn kesken liikkeen niin kun ton noin ton vaihtamaan suuntaa. Tää on tosi hyvä juttu. Ja kuten kaikki muutkin tässä aluksessa, myös kontrollien pitää olla ällöjä. Ei täällä olla ystävällinen. Huono päivä. Joo. No ikään meillä ehkä on yleensä huono päivä. Ouch. Kivasti muuttuu tuo painovoiman suunta. Okei, siinä päivissä ne madot niinku syö aivot.
ja muuttaa henkilön mindflyereiksi, että aika nopeasti. Näitä on pakko saada joku parannus siihen, että ne pystyy seikkailemaan. Mutta sitten missä ne on jossain ihan Hornan tuutissa, kirjaimellisesti. Aika toimintapainotteinen tämä heti niinku alkuun, tämä ensimmäinen kappale. Tämäkin on joku tutoriali käytännössä menossa tässä näin. Jaha. Ja nyt olemme taas jossain ties missä. Joo, saattaa olla vähän ihmeellisen näköinen. Kyllä se saattaa hieman ihmeellisen näköinen, no, joo. Jaha. Goblinit matkaa. Kiva. Ouch. Nyt ei mene hyvin. Magia. Kappas vaan, olemme jossain tutoriaalin jälkeen maisemissa. Siinä on muun muassa iso lonkero. Joo. Se saattoi törmätä maahan. Tonneks niinku mä tipahdin pois ennen kuin se. Jaha, kalastaja kuollut. Niin joo, näissä peleissä pystyy craftaamaankin kohtuullisen paljon. Joo. Tällainen räjähtävä alku Baldur's Gate 3:lla. Vähän niin kuin meni heti Planescape Tormentin suuntaan alussa. Päädyttiin helvettiin ja sieltä ties minne. En kyllä tiedä minkälainen paikka tää on. Täytyy tässä ruveta selvittelemään. Mutta että aika paljon. Tää on paljon, jonkin verran nopaheittelyä, eli sattuman varastettu, eli eikä sitä ole peitelty sillä, että tämä on Dungeons and Dragons. Että niinku tää on nimenomaan tehty, täältä löytyy kaikki samat jutut, mitä viidennestä editiosta, ja no okei, taitoja on ehkä vähän vähennetty, mutta niin mutta tota noin, ne on ilmeisesti semmosia, mitä pääsee kuitenkin käyttämään. Joo, tää tallentaa kaikki tekstitkin jopa, mitä on. Näin edespäin. Tästä se sitten lähtee.